Nyt en sano, onko tässä jopa vaimo? On. Tässä on Korina. On Korina. En ollut tuntia vaatteet päällä. Ja anteeksi, perukki päässä. Itse on neljäntenä tässä kilpailussa. Voi kun pelit kestäis. Voi kun pelit kestäis. Tässä on vielä kaikki mahdollisuudet. Nyt tietoa varikolta, kuinka monta kierrosta on jäljellä. Emme hehkuta palkintokorokkeita, emmekä mitään muuta, mutta nyt on... Nyt katselijat, tässä vaiheessa me pidämme tauon, koska noiden puiden välistä kukaan ei näe mitään. Meillä on usein jännitetty ja eletty sormiajan valtimolla, mutta vastaavaa tilannetta, mitä nyt pääsemme seuraamaan suorassa lähetyksessä, emme ole kertaakaan kuluvan kauden aikana kokeneet. Kolme aikajojen kärkikuljettajaa eilen tuhannesosan tarkkuudella saman kierrosajan ajaneena odottaa kilpailun alkua. Villeneuve, Schumacher, Frentzen. Sydän hakkaa armottomasti nyt jo lähes ylikierroksilla. Toiseksi viimeistä kertaa. Nyt tulee, mutta tämä on viimeinen kierros. Tämä on viimeinen kierros. Tämä on viimeinen kierros ja sen on onnistuttava nyt. Voi mieletöntä, tuleeko se? Paina. Takaa suoraan nyt. Mikä? Mikä? Häkkinen voittaa. Häkkinen voittaa. Ai mieletöntä. Tämä Mika. Mika! Se on siinä! Sieltä se tulee! Ja kuunnatkin ohi! Kuunnat hyytyy! Mika voittaa! Ei hyytynyt, mutta Porkeri taisi mennä vielä Villeneuvestä aivan tuolta. Ei mennyt! Kolmas! Mika Häkkinen otti urallaan ensimmäisen voiton! Lerkki! Ai! Varmistaa, että Mika Schumacheria ei näy. Mikä tekee, auto pysähtyy? Oi, ei kai vaan ole, ei ole ongelmia, Mika tulee sieltä. Olipa hidastuspaikka ja vaarallinen. Mika tulee ja on maailmanmestari. Mika on maailmanmestari. Loistavaa työtä. Mika. Aivan mahtavaa, Keke. Onneksi olkoon myös sinulle. Uskomaton kilpailu, Mika. Sen teoria. Ei, ja totuus on se, että jos... Hamiltoni nyt, Häkkinen ohittaa Coulthardin. Ei vaan Räikkönen. Nopeampi. Ai, kumpi on nopeampi? Häkkinen! Häkkinen nousee kärkeen. Ja Schumacherilla suuria vaikeuksia. Ja täällä hurraamaan. Schumacher ottaa paalupaikan. Ei voi kyllä mitään. On se hirvittävän kovaa peliä. Schumacher tulee ja nappaa paalupaikan. Sivuluisussa Häkkinen vetää vielä tuo viimeisen rivatsa kurvan. Ja nyt sitten tullaan lähtösuoraan kohden. Hirvittävällä nopeudella. Ja kansa huutaa täällä jo hurmiossa. Schumacher on ottanut paalupaikan. Ferrari saa juhlia. Mutta Häkkinen korjaa potin huomenna. Näin me uskomme. Sieltä tullaan. Hei! Mika! Loistava! Mika teki sen Ferrari kotiradalla. Häkkinen! Ai, tällaisiin virheisiin. Ei. Oi surkeuden turkanen, mitä tapahtui? Mitä siinä tapahtui? Mika on erittäin pianen. Raivoa, mitä oikein tapahtui, kerta kaikkiaan. Tämä nousee siniristilippujen merivelloa täällä Hongaroringin radalla. Mika tekee sen, kolmen epäonnen putki on poikki, Ja sitten siihen, että se tulinen startti onnistuu parhaalla mahdollisella tavalla. Kolmas valo, neljäs valo, viides valo ja kuin tuhannet pasunat luovat siellä koneet käyvät. Yritti aika romasti vetää kyllä eteen, mutta oli aivan liian myös, Mikan lähtö oli niin... Mika, pidä autotiellä! Oi, siinä se tuli! Voi kurjuuden kurjuus, peli on menetetty, Schumacher tulee ja voittaa. Häkkinen ja Mika Salo, he johtavat kilpailua, Kuusaat toisena Frentzen, Evan kolmantena Frentzen, neljäntenä Barrichello viidentenä, Evan vasta kuudentena, mahtavaa kilpailuna. Pisteissä edelleen 7 pisteellä, hyvä Suomi, surullinen päivä saa sittenkin pientä iloa, toisen epäonnistumisen myötä, totta kai ei se ole hyvä asia Schumacherillekaan, mutta... Ei. Ja kohtalo niin vaan, että se osuu vielä McLaren autoon. Nimenomaan, ehdotonta kohtaloa. Ilman muuta. Ja siitähän menee Davidin luo nyt. Mutta miksi
mitä pahaa David on tehnyt? Yleensä silloin, kun kolaritilanteessa takatuleva ajaa päälle, niin kyllä se on takatulevan vika. Sehän on aivan selvää. Älä nyt turhaan käy kuumana, hei. Ihan ylipalttista ja turhaa. Uskomatonta. Ulos sieltä, aivan lapsellista ja naurettavaa uhoamista, pois sieltä. Jos ajat päälle, niin se on sinun syy. Jännittävä tilanne, huippujännittävä tilanne, Suomahan vakaa hiekalla, auto on jäänyt sinne, Villeroja on kylmän rauhallisesti rinnalle, Suomahan puski kylkeen ja itse munasi tuon tilanteen, ajautui hiekalle, ei laskenut Villeroja sovinnolla, Villeroja hilkeskeyttää. Mahtava tilanne, aivan riemastuttava tilanne, hyvä Suomi, hyvä Kanada, tämä oli loistavaa. Erittäin dramaattinen toki Suomahdin kannalta, mutta laji saa uuden. Ottaa nyt sitten kolmannen tilan, saa siitä 4 M-pistettä. Siellä on palasia. Onnettomuudet Martini johtui siitä, että hän oli vain sekunnin Pierluigi Martinia jäljessä. Hän ilmi tosta se tulee ja yrittää ohittaa tallikaveria Pierluigi Martinia. Ai karmea tilanne, kaamea tilanne. Auto vetää täyden piruetin ilmassa. Hirvittävä tilanne tulee pyörilleen kuitenkin. Tuo oli dramaattisin päätös, mitä Kimin olemme puhuneet. Onnen vuosi! Hän ajaa nopeimman kierroksen 1.12.4. Ja tulee suora. Viimeinen suora. Hän löysää. Hän tulee maailmanmestarina. Kimi! Kimi! Maailmanmestaruus Suomeen! Hyvä Kimi! Samalla katsomme kuvassa. Siellä on Schumacher. Onko Verstappen? Oi, Schumacher. Ei joku Verstappen. Järkyttävä tilanne. Se on nähty moniin vuosiin. Hirvittävä tilanne ja nyt tulee peiskaari. Peiskaari on jo valmiina siellä ja lähtee kärkeen ja sieltä ei vaan tuoli hinausauto, romut hinataan pois. Ja paikka, missä tämä on, järkyttävä tapahtuma kaiken kaikkiaan. Romua tuli paljon. Saa nähdä, saiko Schumacher siitä mitään ihmeemmin kolhuja, fyysisiä vammoja. Ei, kun vai se oli Verstappen. Verstappen. Ja tuossa tulee järkyttävä tilanne. Kerta kaikkiaan mahtava tilanne. Ei järkyttävä, vaan kilpautelu tapahtuma. Toimii erittäin positiivinen. Siellä on Hill. Siellä on Hill. Ei. Ei oo kun sen. Siellä on Senna. Peli on pelattu. Ehkä siinä alitajuisesti ei millään niin kuin voinut uskoa, että siellä on Senna, joka on keskeyttänyt, vaikka numero kyljessä oli 2. Ja vielä ajoveneen auton keulallakin. Hetkinen. Joku on vähän myöhässä, mutta on se oikeana päivänä liikkeellä. Kerta kaikkiaan. Siellä on... Valitamme sitä, että ääniyhteys oli jossakin vaiheessa hävinnyt taivaan tuuliin Imolan ja Helsingin väliltä, mutta nyt kuulemma kaikki toimii ja siellä viedään loukkaantunut mekaanikko, viedään hoitoon. Synkkä sunnuntai, synkkä viikonloppu. 4 kierrosta tänään jäljellä. Mika Häkkinen kolmantena. Schumacher, Larini, Häkkinen, Wendlinger, Hill, Fitz. Terroreista kuusaa pyörästä ja sitten tulee ro. Jälleen Mika siinä. Tulee, Mika tulee ja yrittää, mutta väärältä puolelta. Onnistuuko hän siellä? Onnistuu! Hyvä Mika! Loistavaa työtä! Schumacher on ohitse on päästy. Schumacherilta on räjähtänyt rengas. Oho! Tämä epäonni tietää kyllä sitä, että nyt Mika Häkkisellä on maailmanmestaruus taskussa. Mika Häkkinen on maailmanmestari! Mika Häkkinen on maailmanmestari! Kaudella 98 Schumacher joutuu keskeyttämään. Liput salkoon! Nyt saa tuulettaa! Nyt saa tuulettaa! Mika on maailmanmestari, Keke! Se on totta! Mika on maailmanmestari! Schumacher on pelattu pois! Loistavaa! Argentiinalaiset tulevat seinän läpi tänne koppiin, mutta ymmärrämme heidän riemunsa. Kaikki hyvin! Kaikki hyvin! Mika on maailmanmestari! Ja siinä se näkyy! Mieletön tilanne! Hyvä Suome! Viimeinen jarrutus. Meneekö kaikki vielä hyvin? Tälläkin kertaa menee. Hän hidastaa selvästi. Siitä vielä jyrkkä alamäkeä oikealle loivasti taittaan. Maailmanmestari! Maailmanmestari! Mika Häkkinen on voittaja! Mika Häkkinen! Se on siinä! Se on siinä! Loistavaa Mika! Villeneuvin viimeisimmät valloituksethan tulevat tuolta viihteelliseltä puolelta, miesten lehti Playboy.
mahtava.